Sitten vaan se pyllyalunen esiin ja lähdetään sitten viettämään sitä ihanaa saunailtaa. No niin. Sitten vaan valo vielä päälle. Sitten hiukkaset ja löydet. Kunnolla saunomaan. No niin. Nyt on löyly vettä. Sitten vielä tänne näin. Tästä he lähtee tämä isoin poikien saunavuoro, eli tietyn selän saunavuoro. Heitä oikein kunnon löydän, oikein kunnon kyljärit, että sitä saa hiukan kyytiä ja näin. Voi että kun nämä on niin aina kivoin nämä ekat puraisevat infarktit. Oikein kunnon infarktit. Voi poja kyllä tekee kutaa. Sitten taas alkaa tämä pikku pesuhetki, milloin pestää jokaisen paikan.